Hyvää huomenta kaikille ja oikein hyvä alkaa nyt tämä arkiviikkoa, tätäkin viikkoa, 7. päivä joulukuuta. Niin se oli ja meni toi itsenäisyyspäivä. Pakkasto Helsingissä tällä hetkellä 14 näyttäisi tuo auton mittaria. Lunta ei sit nimekskään. Asfaltit näkyvillä ja eikä tuolla kun satana sivullakaan tuon nurmikolla, niin pari sentti. Mut semmonen kirpakka talvikeli. Kello on nyt 7:30, mä oon töihin matkalla. Ja. Ei tässä ihmeempi. Se joulukin alkaa olla aika ovella, ei tossa enää montaa päivää kuin jouluaatto. Se meneekin mulla täällä, tänä vuonna työn merkeissä. Mulla iski päivisysnakki ja just mietin tossa, jumala, että se on 10 vuotta. Se on pystynyt olla, ettei se ole osunut omalle kohdalle. 10 vuotta sitten mä muistan vielä, niin oli just silleen, että mentiin joulupöytään, kello oli 17. Ja vittu, kaikki valmiina, niin eiks perkele se puhelin se on. Niinhän mä lähdin töihin sitten. Joku saunakeikka tuli. Oliko sauna lämpö, kylmä vai mitä mä kävin laittaa sen päälle. Tällaista, mutta ei mitään, hei kaikille hyvää maanantaita, anteeksi tiistaita ja hyvää joulukuun tätäkin viikkoa. Näihin kuvia tunnelmiin.